Ja mä oletin siis, että kaikki miehet on pedofiileja jostain syystä, paitsi minä itse, koska mä tiesin itsestäni, että itse minä en ole pedofiili, mutta mä epäilin kaikkia mahdollisia. Mä jätin vaan pelkät mummot, lapset, eläimet rauhaa siinä vaiheessa. Silloin mä aidosti tarvitsin apua, mutta se mua näissä hoidoissa siis ärsyttää, että kun siis näitä liioitella pelkkää tissuttelua ei tuommoisen psykoosiin päädy. Kuitenkin hienoa, että olet jälleen avun piirissä. Eli mähän siis en ole kunnon psykoosissa ollut sitten ensimmäisen kerran 2014. Silloin mulla oli paranoidinen skitsofreenia vielä. Ja mä luulin, että jengi seuraa mua itse asiassa ja kaikki vanhat miehet on pedofiileja ensinnäkin. Ja mä oletin siis, että kaikki miehet on pedofiileja jostain syystä, paitsi minä itse, koska mä tiesin itsestäni, että itse minä en ole pedofiili. Mutta mä epäilin kaikkia mahdollisia. Mä jätin vaan pelkät mummot, lapset, eläimet rauhaa siinä vaiheessa. Silloin mä aidosti tarvitsin apua, mutta se mua näissä hoidoissa siis ärsyttää, että kun siis näitä liioitellaan näitä pituuksia ensinnäkin. Siis mua ei tarvis pitää täällä vuosikausia tällaisen takia. Niin kuin tälläkin hetkellä mä selitän, että mä en ole ollut psykoosissa, niin kuin mä sanoin jo. Mä olen täällä tälläkin hetkellä velan perinnän takia. Koska mä YouTubeen latasin ne puhelut ja sen kun mä metsästin niitä velan perittäviä, niin mä tein sitä YouTube-bostauksen, 3-osaisen YouTube-bostauksen. Poliisit kattoi ne videot ja sanoi mulle, että sä oot uhkaillut näiden äitiä ja näitä tyyppejä täällä. Ja mä sanoin kyllä, ne on mulle 700 velkaa ja mä aion tehdä tää mitä mä uhkailin siinä videolla. Niin poliisit toi mut tänne osastolle. Mutta joo, niin en mä missään psykoosissa ole, mua ärsyttää tää psykoosisössötys. Jos mä olen psykoosissa, niin sä kyllä tiedät sen silloin, tiedät sä. Sen kyllä näkee musta silloin, niinku, ja nyt mä en ole niinku, ja olenhan mä käyttänyt huumeita, siis ekstaasi, rivatril, datura, LSA, sienet, kärpässienet, absintti, sahrami. Mitäs muuta mä oon keksinyt itselleni? Kaikki superfoodeja, mulla on 120 testoboostaussetti himassa Pipin Rockilta. Se sisältää 10 erilaisia yrttejä. 5-HTP, L-tryptamiini, GABA, DHAE. Näitä kaikkia mä vedän siis, tiiätsä. Ja siltikään mä en ole psykoosissa, tiiätsä. Niin, mutta joo, puhutaan tästä hoidosta niin kuin itsessään, mikä mua ärsyttää tässä. Eli nyt kato, kun mä oon vierotusoireissa, tai sille, että mä en saa enää niin kannabis tietenkin. Kannabis on se ykkönen. Kannabista mä ostan aina kun mahdollista. Tai jos mä en ole itse, nykyään mä oon ollut asiakas niinku Telegramin niinku asiakas jo pitkän aikaa, tiiätsä. Kun mä en oo onnistunut, mitkään mun kasvatuksista ei oo onnistunut, kun mut on bustattu, tiiätsä. Niin mä oon joutunut ostamaan sen setin jostain. No ei haita, ei LSDkin vielä, LSDtä joo. Niin kyllä tässä alkaa olla aika lista näitä aineita, mitä mä olen vetänyt. Mutta nää ei oo siis vienyt mua psykoosiin. Mä rakastan substansseja, tiiätsä. Mä rakastan substansseja enemmän kuin sinua itse asiassa. Substanssit on aina hyvää seuraa. Substanssit on aina hyvää seuraa. Mä en välitä mentaalisista vaikutuksista, mä välitän vaan fyysisestä tunteesta ja mitä tapahtuu mun visuaaliselle näkökentälle. Siitä mä välitän, tiiätsä. Se on ihan sama, mitä multa tulee suusta ulos kännissä, tiiätsä. Sen takia mun kontentti on viime vuoden ollut, mitä se on. Koska oikeasti mä olen ollut siis vitun kännissä. Se ei ole siis ollut mitään tissuttelua itse asiassa, vaan niin kuin mä sanoin, että mä olen vähintään juonut sixpackin. Eli pääsääntöisesti mä oon kuitenkin juonut 12 kaljaa, jopa laatikon, siihen viinaa päälle. Ja niin kuin mä sanoin, viiniä, skumppaa, kaikenlaisia omia juomia, shotteja, kaikkea mitä mä oon kehitellyt, jos on ollut varaa, tiiätsä. Ja sitten mulla on vielä sellaista, että mä join tossa sorbustakin, mä join litran ykkösellä viimeksi. Ja mut pidätettiin sen, eli tässäkin yksi syy, miksi mut pidätettiin. Kelaa tätä, mä olin vaan kännissä. Ja mulle annettiin kommentteja, että sä puhut niin paljon muiden ihmisten asioista sun TikTok-päivityksessä, niin mä vittuinuin siihen vittuiluun koko ajan. Niin mä puhuin sen illan pelkästään Jumalasta ja saatanasta ja Spirit of Alkoholista ja henkiolennoista. Niin poliisi pidätti mut sillä perusteella, että mun todellisuuden tajunta on niinku kadonnut kokonaan, että sä puhut jotain ihan höpöjä siellä yksinäs.